Pariisin Stade Francella pikkuhiljaa kaikki valmista. Hetken kuluttua jalkapallon aamaottelussa maailmanmestari Ranska isännöi Suomea. Ja tästä ottelu käyntiin. Suomi ei siis, kuten sekin alkuosiossa studiosta kuultiin, ei ole Ranskaa vielä maajoukkuetasolla pystynyt voittamaan. Siinä Deschamps, hänkin maailmanmestari miehiä ja tietysti on niitä harvoja, joilla sekä pelaajana että valmentajana maailmanmestaruus voitettuna. Hämäläinen viimeksi täydet minuutit, kun karjalainen tällä vasurillainen pallo muuttaa suuntaan Sonsin jalasta vai Zuman jalasta ja menee siitä päätyrään. Sieltä se pallo tulee ja pallo ylärima puskemassa on debutantti Thuram. Sen jälkeen pallo Giroud päästää Jorosen ulottuville. Marcus Thuram heti ensimmäisessä aamaottelussaan on näin lähellä maalia. Nzonzi. Dubois nostaa jälleen tekopaikassa. Marcus Thuram yli menee. Vai ohi? Dubois, Thuram ja kyllä oikea vastaus kuuluu maalin yli. Zuma. Sissoko. Oi, vedettä pallo. Nyt tulee Force ja ei muuta kuin maalia kohden Force. Vie Suomen johtoon. Herranen aika sentään. Debutantti Marcus Force käyttää hyväkseen Musa Sissokon täydellisen nukahduksen. Ranska 0, Suomi 1. Ensimmäinen Suomen paikka ja Johan helähtää. Marcus Force näyttää, että turhaan häntä ei nostettu Suomen aamaajoukkueen ryhmitykseen mukaan. Karjalainen taistelee pallo pois Sissokolta ja näin tulee Force. Raudanluja vasemmalla laukaus ohittaa vastaan tulee maalivahti Mandandan. Langley yrittää peittää, ei onnistu. Forssilla pysyy upeasti katse pallossa loppuun saakka. Antaa palaa ja Mandanda on yllätetty. Suomi johtaa sensaatiomaisesti Stade Francella. Marcus Forssin ensimmäisessä maaottelussa, ensimmäisellä maajoukkueen maalilla Ranskaa vastaan 1-0. Ja sensaatiomainen alku Marcus Forssin aamaajoukkueen uralle ja uudestaan tulee Suomi. Maalintekijä Force vierelee kaukolle, kauko, jalat käyvät, lyö jarrut päälle, levittää laitaa, siellä on Valakari. Niin on myös vierellä Niskanen, Valakari, anna palaa, lauko, 2-0! Ai onni Valakari 2-0! Mitä ihmettä Stade Francella tapahtuu? Ranska 0, Suomi 2 ja jälleen aamajoukku ensikertalainen onni Valakari ja tämäkin vasurilla. 2 laukausta Suomella Mandanda Ranskan maalia kohden. 2 maalia. Katsokaa nyt siitä Pogban vierestä. Nzonzi molemmat löysäilevät. Eivät puolusta kunnolla. Ja kun Valakarilla on paikka, antaa palaa. Mandanda saa hieman näpilään pallon osumaan, mutta sinne menee tarkka kierteinen. On kova, on taidokas laukaus. Onni Valakari, Pafos FC pelaa Kyproksen liigasta. On huhultu, että Leeds on ollut hänestä kiinnostunut viime aikoina. Eikä ihme. Valakari ensimmäisenä pääpallo Nzonzin vierestä. Pogballe pallo pudotti Sissoko, Giroud ja pois vaan, näin tapahtuu. Schüller purkaa. Pientä panikkia Suomen maalilla, uudestaan tulee Ranska, Dubois. Ochoa esiin, Schüller löysäilee. Ja siitä pelataan pallo 16 rajalla niin ja tällä. Ja kuolemaa heittäytyen halveksuen. Se on Väisänen, joka menee tämän vedon eteen etukulmasta ohi ja päätureasta ulos. Digne, korkea kaari, kova säpinä, Maillang, Le, Giroud. Ja vielä Jorosen edestä suomalaispuolus väliin, kauko. Ja se on ensimmäisen puolen päätös, vihellys ala, Nikola Popo. Ranska 0, Suomi 2. Ja nyt Suomen vapaa potku, ei muuta kuin Valakari. Näin on Bulgarian seuratuomarin pilli soinut lyhyt vauhtiin. Valakarilla laukoo.
päin viiden miehen muuriaan. Schüller sekä Ben Jeder pallon perään. Klubille siis mestaruus 48 pisteellä, Inter 41 ja KuPS. Ja se on lähellä jo 3-0 Suomelle. Kyllä on Ranska jälleen ihmeissään. Kauko pääsee kokemaan. Schüller taistelee. Voittaa kaksinkamppailu Ben Jederia vastaan. Kauko laukoo. Sitä ennen pallo Suomella. Akila aamaa joku ensi kertaa. Griezmann. Digne. Passe Joona. Passe Onni. Tyram laukoo ja Joroselta. Varmaa työskentelyä. Seuraa kudin hienosti loppuun saakka. Tasapainon erinomainen torjunta tässä näin. Teillä on sisään samoin. Massiivinen Paulus Karajoja valitettavasti Väisänen. Loukkasi jalkaansa äsken, ei muuta kuin hoitotoimenpiteet käyntiin. Ja näin Griezmannin kulmapotkua korkealle, todella korkealle. Zuma nousee ja puskee pallon pompun kautta Suomen maalin yli. Zuma, Aguilar. Ja nyt toi, mikä veto yläkulmaa kohden. Marsial laukoo yläkulmaa kohden ja sieltä Jesse Joronen saa näpillään pallon osumaa. Mennään viimeisiä hetkiä. Ranska-Suomi jalkapallo-arvoottelusta ja Suomi on aikamoisen sensaatiossa kiinni. Martial, Griezmann hieman ohi. Laukoo useamman suomalaispelaajan keskeltä. Martial petaa, Griezmann lataa onneksi ohi. Ja Joronen katsoi, että veto sitten painuu maalin ohi. Se on varmaa, että Suomen aamajoukkue pelaa, kun Popov katselee kelloaan. Ja puhaltaa Ranska Suomi aamaottelu päättyneeksi. Suomi voittaa hallitsevan maailmanmestarin Didier Deschampsin valmentaman Ranskan. Uskomattoman esityksen jälkeen Pariisin Stade de Francella 2-0 on siinä. Kanervalla ja hänen tiimillään vaihtopenkillä aihettakin. Riemuun, samoin Suomen pelaajilla. Ei moni uskonut Suomen mahdollisuuksiin tässä ottelussa, kun muistetaan se surkeasti mennyt Puola-aamaottelu vieraspeli Danskissa 1-5. Silloin kärsääjän taulun. Tänään Suomi oli tiivis, käytti paikkansa hienosti hyväkseen. Aamajoukkue ensikertalaiset, tässä heistä toinen ensikertalaiset. Markus Fors 28 minuuttia, 3 minuuttia myöhemmin Onni Valakari 2-0. Loistava peli Suomelta, uskomattoman upea esitys.